Hetkinen, mulla on 2005, aloitin silloin niin sanottuna harjoitushuoltajana. Ja 2006 lähtien sitten ollut ihan täällä koko ajan, että kaikki pelit ja harjoitukset ja muut. Joo, mä tulin 2006 silloin Kampmaniin. Hape tuli valmentajaksi ja Hape oli mun vanha tuttu. Ja silloin oli ase oli muutaman vuoden toiminut ja sitten oli kipeä tarve nousta, niin sitten me Jaken kanssa päätettiin tulla. Iso on meidän hommia, kyllä se nousu. Nousu. Näitä on tässä tullut. Niin. No varmaan 2006 niin viimeinen peli kotona, kun oli kunnolla yleisöä, niin siinä oli joku nousti. No, siinä oli jotakin munkin mielestä. Niin, se oli semmoinen, että tyhjä hetki tuli siitä sen jälkeen, kun se oli loppu se peli, että se oli tässä. Semmoinen vähän epätietoinen olo oli. Että. No. Vähän outo. No on, se on huippupeli munkin mielestä. Sitten oli pari muuta, oli mun mielestä hyvää peliä, niin no ensinnäkin 2010 viimeinen peli liigassa. Siinä oli kovat panokset meillä ja silloin pelat pystyttiin hyvään huippupeliin siellä Jaro vastaa vaikeissa olosuhteissa ja sitten kyllä. Marja Hamina sai 2-0 voitto. Joo. Harvo ottaa kukkaan liikasaan sieltä pisteitä. Joo, ja kyllä sitten täytyy sanoa, että 2011 Derby 6-2 voitto. Kyllä se oli, niin oli, oli joo, se oli nöyryyttävä voi. Joo. Peltolan Mike on varmaan yksi semmoinen. Rafinha. Joo, oikein hyvin. Paljon ollut huippupelaajia. Sitten on tämmöisessä ammattilaisena, niin mun mielestä on jäänyt Visse Viander on jäänyt aivan, huippuammattilaisena. Joo, sitten tietenkin toinenkin, mä, näissä maalivaiheissa on jotakin semmoista hohtoa, kun on tämmöisiä oman tien kulkijoita. Että Denis Rodriguez oli mahtava persona, että se, jos sillä oli finni selässä, niin sieltä tuli puhelinsoitto ja sitten se ODL-aika. Näin oli ja magneetti. Joo. Jotakin tämmöistä. Mulla tulee mieleen ensimmäisenä, että tämä on niin kuin vuodesta riippumatta, niin on tämä hyvä, joka ehkä kuullaan tänäkin vuonna. Mä en tiedä, tuo on pikkusen hiljaisempi tuo meidän valmentaja, mutta mitä aikaisemmat, mutta Tommi on se yksi, on. Yksi niin. Huippumuuto mun mielestä. No sitä on kuullut. Se olisi. En tiedä, tämä on aika laaja tämä meidän otanta kuitenkin, mutta kyllä mulla tulee Viikingit mieleen. Se on hyvä, joo. Sitten muistatko Pori? Joo, se oli semmoinen lihaisa. Kyllä, kyllä. Joo. Sitten muuten Lahden kisapuisto oli yksi, mutta, oli. Mutta paras palvelu. Olli Paasio, kyllä, Hakkaa. Jäätävä homma. Meillä oli oma paistajakin muistettu. Kaveri istui siellä, se oli tunnin istunut ja piti liekkiä. Kun me tultiin, oli valmiina laitettu. Vippimakkara. 50 ainakin sinä pussaatte kaikki, jos jaksatte syy. Ollille terve. Ollille paljon terve. Muuten sun mielestä? Lahti. No se on ainakin tuttu. On ja sitten kato sitä vastapäätä irkkupuppi, elävää musiikkia. Ei paremmasta vähän. On ja muutenkin on. Portsari päästää ilma sisään. Tervetuloa Oulunpoja. Joo ja muutenkin niin kyllä otteluun valmistautuminen on muutenkin tärkeä. Siinä on oikeassa suhteessa rymdiä ja aika vähän unta, niin siitä se paras miksaa. Sillä lähdetään. Kyllä. No seuraavalla viikolla taas töissä pirtiä. No me tultiin Jippo pelireissulta vieraista, muistatko? Mm? Ja oli kerrankin oltiin mahtavassa aikataulussa ja näytti. No se kerta, kun oltu kerrankin aikaisemmin, kun joo, aikataulu. Siis puoli tuntia varmaan oltiin joo. Aikaisessa, joo. Kerrankin kotona, niin eipä siinä, kun ajellaan sitä Kajaanin tietä tulemaan, tai Paltamoon menevää tietä, niin tulee sieltä soitto Kontiomäen selliltä, että viittittekö tulla hakemaan yhden pienen mustan pojan täältä. Ja niin, siellä oli Randy. Niin, sä Tani kysyi, että onko näkynyt? Siellähän no, se oli. Aivan. Ja palattiin hakemaan reiluja kolla. Mä tulee aina mieleen, kun se on kerran lähtenyt mukaan. Me oltiin menossa kanssa jonnekin tuonne Etelä-Suomeen. Ja suti se Aippe sitten, että hän lähtee joukkueenjohtajaksi. Ja mä sitä sitten hoijat ne hommat, että se on sun homma. Ja lähestyttiin Aappeeseen ruokapaikkaan. Mutta nyt soitat sinne, että ketä, paljonko meitä tulee, että ne osaa varautua. Aippe sitten, että eikö soita, mä, että en soita, että se on sun homma. Sitten Aippe soitti, se oli sen verran paineessa, niin se soitti, että APC Aippe tässä terve, niin se nainilta tuli, että mikään, niin AA Aippe terve. Puolikymmentä kertaa sanoin, niin kun sanoi, että AC ei ollut, niin oltiin jo pihalla. Joo, mutta pastaa saatiin. Pastaa saatiin taas kerran.
Siitä onkin aika, kun viimeksi päässyt näitä sanomaan. Ja mä muistan, kun mä viime kerran laittoin sen rivi siitä jo vuosia aikaa, niin sillä, että mä tein itse ainakin rahaa ihan hyvin, mutta mä annan 5 numeroa. Näitähän kannattaa käyttää tietenkin 10-kenossa, 7-kenossa, missä vaan, mutta lähdetään 1, 4. Et, 4. 2, 7. 2, 7. Niin, 3, 4. 3, 4. Ja 5, 1. Ai, ne oli niinku 51. 51, niin. Jaa, no ei, unohdetaan tää ruotsi. No niin, selvä. Näillä...